On pihalla, tuu ulos. Mä tullut. Joo, hei. Sieltä hän saapuu. Aleksi hiukset on kehittynyt. Aleksi pitäisi vähän kyllä käydä parturissa. Mitä se tekee? Moro, siinä on kauhea patti. Joo. Mä huomannut tuossa, kun on tullut kehitystä. Missä? Hiuksissa. Tuo hiukset on kehittynyt. Näyttää ihan perseeltä. Ei tässä pitäisi lähteä vaihtareiden kanssa ottaa vähän vappua. Eikö sä ottanut eilenkin? Joo. Ja toisessa päivänä. Ja sitä ennen. Mikael on juokalla. Se on ryyppymies. Koska sä tulet Mikael vääntämään kättä? Häh? Koska sä tulet vääntämään kättä? En mä tuu vääntämään kättä. Huomaa. Tossa enkä mä haluan vääntää kättä. No menee käsiin rikki. Aleksellakin on käsiin rikki. Ei oo. Vääntänyt kättä. Anne vähän. Joo, tämmönen opiskelijahirma. Kauheat noin haalarikkuu. Joo. Se pääsee. Ei oo vieläkään tuo vasuuri. Tuo on hieman helvetisti mikä. Tuossa, just tuossa. Mä kävin jo vähän pikkusen toista painannut, eli pyöräyttämisen näin. Se on niin riskiin tuntunut, että mikä siinä mutta on keskitty, että mä saan sen. Se on vaan se tunne. Tässä keikestä on noin
Antti kysyy Santerilta, että haluaako se vai iskeä sitä, niin kohta alkaa flirttaa. Niin. Antakaa joku muuten niin kousa. Mä voin huutaa. No, jaana sanotaan. Go! Hyvä. Go! Aika kova, aika kova. Ei meikään. Go! Go! Anna tyynyysä, älä jätää kesken. Hyvä! Hyvä. Oi, just ja siis vitu hyvä tuo, miten sä nostat sitä sun niinkö olla näin. Tavallaan tätä kaarta. Sä sitä pystyt niinkö tuomaan sieltä yli. Niin, vähän niinkö näin. Onko sun pitkä se käsi? Siinä, ennen tuota, kun voitit, niin sinä tokaasa, se meinas muljottaa. Joo. Sä sait sieltä kaiveksua. Tuli näin vähän. Ei, helvetin hyvä. Joo, no, kannattaa käyttää hyväksi, kun pitkä käsi, niin ehdottomasti käyttää sitä hyödyksi. Varsinkin on Antti, kun se on tommonen persijalkainen, se on lyhyt käsi vaan. Niin. Se on Antille kaikista pohjit ja kuvettais ylös. On, on. Aleksi, kokeile painaa alaspäin. No, niin tulee vielä. Yksi tulee ainakin vielä. Happea vaan. Monta tuli? Mä lasken. Kutolle. Oli enemmän. Oli. Lasketaan kamerasta. Hyvä Aleksi. Siinä oli hyvän näköinen huukki. Se just hyvä tuolta. Mä nyt menee just tonne päiväkenttään. Ja tuolla on taimistaa video, että mitä sä kuvat niin näin. Mitä voi tuottaa voimaa? Siis tää tuntuu niin vitun paska. Pitääkö tehdä se määrä? Joo. Kuka se? Sä vaan jos miettii, että vastustajan toppurolla ja sä lähtee vetämään tänne. Ja sä näet itse vetämään kanssa, niin käsi pitkään määrä. Niin. Mistä mä mietin, että tässä äkin tarkoittaa niin kuin näin. Miten vittu siitä voi? Se on vähän vastaan toppurolla. Mitä mä pystyn tekemään? Mä näin. Joo. Tää huukki vähän toi ihan kivu. Paina huuksi. Tää ei kisoisa, ei pääse kertaakaan. Se on vaan vitu heikko. Kato, se pari Andrikka. Onko ollut hyvä reidi? Heikottaa kun laihuttaa. Niin, sä oot laihtunut. Niin. 3 kiloa. Niin. Näkyy heti. Näkyy. Battalijaksi tuli jo. Näytä meni. En mä nyt kun ne meni viilu. Näytä meni. Tää pitäis nyt lisätä se kuva Antista, kun oli vähän oikeasti kunnolla.
Paljon sä painat? 60 kiloa? No, 93. No helvetin pikku ukka. Posket lompan. Häh? Yle 20-kisenä mikä alempaa. 80. No niin Aleksi, näytäpä kuule. Närhin munat. Muista Antti se paketti. Muista Antti se paketti. Henkka opetti, aina paketti. Oli vähän villin tuntunen, kun mä en kerennyt mukaan sen ensimmäinen käsiveli. Joo, no. Joo, se vähän tuossa häviää niin kuin näin. Joo. Kyllä se. Ei se pahan näköinen ollut kamera. Ei, villin tuntunen, kun ei ollut niinku... Niin. White feeling. Painetta siinä. Tulla varmaan. Huomenna varmaan kuin 112 saatana hermosen. Kiitos te. Hyvä vähän. Hei, kenä Antti sitä vähän, niin mäkin voin vähän tässä sen kanssa. Se on Antti, joka trappittää hei. No hei, kenä tekää toiseen, mä annan kummakin sitten pöytä. Musta Antti paketti. Vieläkin on vähän semmoinen. Nyt se on Aleksi vettä se auki. Uah! Niin. Aah! Tää pystyy kato kuitenkin. Niin. Joo. Sitten jos mä... Älä vähän nuo lujia! Voi jumala. Jätkä talouttaa huukista valaaminen, ja sitten on soitettu toisten peukalle. Pujukulu! Noniin, hyvää. Piti ilmas möyryyttää. Mä jaksan kai. No Joonas ei pääse tuota ylös miten. Nää. Uppe huuta. Kau. Come on, big boy! Mä huomaan. Et saa pöytä. Sulla on ne jaukissa. Joo, mulla ei yhtään pronaatiota. Pronaatot vaan silti. Päännä siitä. Päännä siitä. Ei vittu, se on vaan... Prona. Se ei niinku mihinkään. Täysiä vaan. Suutu. Suutu vähän se. Oota. Yksi, kaksi, kolme. No niin. Noni. Tulee saatana. Tuossa on tyyri. Noni. Täysiä. Ei vittu, ei sieltä tullu mitään. Siis se oli täysiä. Ota vähän lepua. Se oli täysiä. No, Antti kyllä on saatanan paljon kehittää. Nyt oli hyvä, nyt oli hyvä. Tuli jäädä sieltä, saatana. Winner. Tee. Mitä kautta tähän nyt yläkö? Ylänä. Tuo on kyllä se, mitä Antti pitää reinata, tämä. Niin. Sitten tässä ensin tappaa muutama auo vai. Niin. Mutta jos sä kokkelit sieltä, viet paketin ja viet siihen asti ennen kuin se auki. Ja sitten. Mitä? Tuleeko sitä heikko? Tuli. Hyppää sinne pöydän päälle mitenkin. Vittu sulla on vittumainen ase. Niin ja nyt on mulla on semmonen, että mun on oh, tehdä mitään. Mulla ei vittumainen kuote. Näällä se pöytä, en pääs. Ei, en mä voi tehdä mitään. Ei mitään.
Miksi mä aina kuvata täältä? Tämä vitu hauska, kun välillä Antti pää heilahtaa täällä kuvassa. Nyt mä enää jaksas vettä pöytä, onko yrittäis? Laitaa mun lakipaukut loppumaan. Meikälä ei lopu koskaan paukka. Hyvä, just haet. Ei vittu. Hyvä, hyvä. Vuorottelee vettä tuonne voittopuolelle ja siitä toinen taas lähtee hakemaan. Oh, mä kuvaan sieltäkin vitun linkus. Joonas taas kirvaa satana konneäärtelyä, mikä vajakki noin kuvannut. Hyvä Santeri, just noin. Siihen, se on aika, tuo aivan niinku oikea oppinen perke. Ja tuota keskustaa harjoittelee. Mäkään en suu tosta välttämättä saa suoraan näin pöytään. On osumassa. Don't a rock. Tuo mä teki Antille. Ai vittu. Rappaa autokapäällään saatana. Vittu, et selvinnyt puhumalla, et jumalauta. No selvinnyt. Ei. Selitä, miten sulla meni kisoissa, kun viimeksi selitettiin ja mitään ei kuulu. Ai niin, viime video, tuleeko se video? No se on, tämä tulee siihen, ei se ollut materiaali. Tämä onko tämä semmonen meidän niinku reeniviikko, vois sanoa. Ai, miten meni kisoissa? Kisoissahan meni siihenhän ihan hyvin, että oli vähän puolikuntoisen. Kolme viikkoa 40 asteen kuumi, mutta oikealla kädellä oli 6 ja vasurilla viimeinen. Kova. Miten mä voin olla sun kanssa samassa huoneessa?
häviäjän kanssa samassa. Edes Santerika ei häviä. Niin. Sinä olet huono. Tääkin mun kannustava ilmapiiri. Tää ei ole edes toinen harrastus. Tää on mun kolmas niinku prioriteettilista tätä käymään. Mut eihän me niinku tosissaan tää oteta. Eipä vähän. Olisitpä äsken nähnytkö vähän nettiin päänpulaisen aivan täysin. Kaikki täällä on aivan eri. Oi käytännytkö 50 pinnaa? Niin. Aina kun lämmitellään. Joo, käytä 50 pinnaa. Silloin pitää vääntää vittu täysin. Niin, että toinen luulee, että se on vahva. Niin, siihen nähän meni aivan hyvin ne kisat siellä, eli taso oli niin kuin helvetin kova, että mä vähän spekuloittinkin sitä asiaa, että vaikka olisinkin ollut aivan niin kuin terve ja kunnolla valmistautunut, niin en usko, että olisi yhtään paremmin sijoitussa. Vasuurilla ehkä, mutta niin kuin oikealla. Mm. Se, miten mulle tuli ne, niin kuin kaksi häviötä tuli oikealla käällä sille, vastustaja veti mun käen niin kuin aivan. Ei siinä ollut mitään sanomista. En mä siihen hyvin valmistautunutkaan niin pystynyt vastaamaan mitenkään. Ainakin näin mä usko. Ja siinä oli muutenkin, oli niin kuin kisoissa huomasi sen, että mitä pitäisi harjoitella niin oikeasti täällä treeneissä. Sitä ollaan harjoiteltu kaiken maailman huukkia ja tämmöistä, mutta ei ole niin startteja harjoiteltu, että miten niin ylipäätään pääsee sinne huukkiin. Tai on, mutta se on otettu niin löysästi, että ei sillä ollut mitään merkitystä. Niin, ja se niin kuin kaikkihan oli niinku toprollaajia tuolla kisoissa, mikä mulle taas helvetin huono, kun mulla on nää rannevammat, niin mä en osannut viiä sitä matsia huukkiin, niin mä aloin itekin sitten vettää yläkautta, niin se käy mulla vaan helvetin kipää tänne ranteeseen, mutta en mä sitä sano niinku syyksi, että miksi mulla oli sijoitus vaan 6, vaan että piti sitten sillä vanhalla tyylillä koittaa väännellä. Koska sullahan on vahva se ulkokautta, mutta sä et vaan pysty oikein, se on vähän riskialtis. Se on niinku meikä bravuuri oikeastaan mennä yläkautta, mutta mä en pysty rannevamman takia enää menemään. Tai ainoa turvallinen tapa vääntää on niinku sisäkautta. Mitä mieltä olette, jos olisi ollut remmillä ja ulkokautta? Minusta tuntuu, että se voisi olla, siinä olisi ollut varmaan ihan... Voin sanoa, että olisi ollut paremmin säänsä, että jos välttämättä käsi ei ihan mennyt niin märkän nuudelipöytään, että olisi kannattanut mennä remmeille. Jotenkin se kisatilanne oli niin helvetin sekaava. Sä koko ajan niin katsoi sinne ilmoitusta, että milloin pitää mennä vääntämään. Ja siellä oli se informointi, että milloin kukakin vääntää, niin sitä sanoi sille lämmitelläkään oikein niin matseihin. Nopiaa menneeseen pöytään, siinä tuomarikki oli silleen tosi niinku hätää niin. Siinä, että no niin, ottakaa ottaa. Siinä on kiirekko paljon ihmisiä. Niin. Kauhean kiirekko. Oli siinä 80 vääntäjä siellä, että kyllä se ymmärtää. Niin kyllä sitä oli aivan vittu sekaan. Sitä unohtui niinku jälkeenpäin mietin, että niinku startissakin, niin mulla unohtui aivan täysin ihan perus tämmönen takapaine. Niin. Ja tuli pelkästään niinku sivulle latausta ja aivan niinku tyhmiä tommosia virheitä, että pitäisi kyllä harjoitella enempi. Niin ihan treeneissäkin pystyy sitä harjoittelemaan, ottaa niitä startteja. Ei tarvitse tietenkin ihan pöytää viiä, niin kuin kummankaan, mutta siis niin kuin tämä ready go ja sitten stop. Katsoo, miten se etenee. Mutta sekin, että kuitenkin toiset kisat, niin eihän sitä voi odottaakaan. No joo. Sehän aivan niin kuin, mehän ollaan tässä lajissa niin kuin aivan alkutekijöissä. Niin, on vuosi ollaan, tai minä olen ainakin joku epät vuoden, että olen treenannut. No on kehitystä tullut aivan mielettömästi. On siihen näin. On tullut ja vieläkö ei meillä niin opettajaa täällä niin. Ensin. Kaikki katsotaan vaan YouTubesta ohjeita ja tingataan toisten kanssa. Et sekin, että siis sitä voimaa on enemmän kuin sitä älyä. Et sitä tavallaan niin Henkka sanoi siinä videossa, että ne ottaa kaikki pois sillä pro-sarjassa käsin ihan vaan sillä otteella. Sä et voi käyttää sun voimias. Joo, siis mulla on niin kaatuneen. Vaikka mä voitinkin pari matsia, niin en ollut tyytyväinen meikä otteen. Se oli jotenkin aivan... Tuntui, että mä saan vastustajan käestä kiinni. Joo, kun se, eihän sitä osaa... Miten tuommoisen varautua, se ei koskaan semmoista niin reinaa. Kisaamalla saa kisakokemusta. No niinhän se on ja huomasi kyllä, että mitä pitää kehittää. Se on ihan sama, että sulla on voittopuolelle ja vaikka puolustuksen voimaa, mutta jos sulla vittu ranne on niin paskassa asennossa, että sä voi mitään tehdä, niin... Startilla on niin kauan helvetin iso merkitys. Siis sehän oli niin siellä kisatilanteessa. Mä ajattelin, että ne lähöt olisi ollut paljon rajumpia. Mm. Et
että se yllätti, että ne oli oikeasti niinku, toki vaikka hävisinkin kaikki, mutta tuota, se lähtö oli niinku sellainen löysän tuntoinen kuitenkin jokaisen kanssa. Joo. Että ei se ollut niin raju, mitä tässä vaikka tuota, Allun kanssa silloin. Joo, sehän lähtee sähäkästi. Mm. No siihen kato semmoinen selitys, että kun on pienempi kaveri, niin sillä on vähän tota räjähtävyyttä yleensä enemmän. Jos sä oot niinku iso ukko ja vielä sulla vasta, niinku mäkin menin kisapöytään, että mä pystyn räjähtävästi niinku starttaamaan, niin mun pitää pikkusen vettää semmosella löysällä käydä, että mä saan siihen nopeutta. Mutta kun ollaan tullut raskaassa, niin siinä jo heti otetaan, niinku, siinä on niin paljon startissakin niinku sitä niin sanottua esijännitystä niin paljon, että ei siihen pysty iskeilun jalka haluaisi. Se, että pitäisi tehdä sitä nopeusharjoitusta, koska sehän on semmonen, että sä voit sillä korvata aika paljon voimaa. No kyllä, mutta aika vaikea siihen olisi kyllä. Riippuu vastustajista, mutta yleisesti ne aika vaikea tehdä semmoista pitun räjähtävää lähtöä. Mutta kyllä ne lähdet oli semmoisia, niin kuin mummo menisi mustinkaan. Santeri on ihan oikein. Oli siellä voimaa. Voimaa oli niin kuin takana, että kyllä meni monestikin niin kuin käsi suoraan pöytään. Mutta se lähtö oli, niin kuin, sitä me pelkäsin, kun menin sinne. Mutta aivan tyhjää ressasi sitä lähtöä. Ei se ollut niin paha, mitä täällä on saanut niin käsityksen siitä, että voisi olla. Kyllä. No, joo, jostain syystä niin aika lepsusti ne siellä otti startteja. Että muorimurinoissa esimerkiksi, niin mitä mä katsoin niitä startteja niin raskaassa ja sille mitä itsekin pääsi vääntelemään vähän käteen, no, oli paljon rajumpi. Mulla aivan satana luukkoliisi yhteen, oli startti. Jimi oli kyllä kova. Jimi oli kyllä kova. Terveisiä sinne Etelä-Suomeen. Vittu kauhean kokoinen ukko. Kauhean. Katoin sitä kuvaa sinne, mä katsoin, että onpa Aleksi pienennäköinen poika. Kauhean koliatti saatana, että ei muuta kuin pro-sarjaa hänkin vaan vääntämään ja pistää nuo kaikki isot nimet nippuun. Niin uskon, että tämä tulee jo tänäkin vuonna menestystä aika hyvin. Siinä kun jaksaa reinata, niin on kyllä vahva jätkä. No joo, siis oli niinku ranteessa oli papua ihan perkeleesti, että mä koitin afterpulleissa vähän tuota sitä korkata, niin ei inahtanutkaan. Joo. Se oli ihan tekemätön paikka ja on kyllä niinku ääretön potentiaali, kun Jimi kertoo, että hän on vaan vuoden käynyt salilla ja aikaisempaa mitään voimailutaustaa. Niin, niin. Ja tammikuussa aloittanut käyvänä, niin vaikka ei ollut silleen niinku tekniikka hallussa, niin saattaa näyttää liian voimaa. Mä mitään tehdä kuule matsi. Jimi vastaa Antti. Supermatsi. No ei se olisi mikään matsi. Ei Antilla olisi mitään. Tai muuta kuin Jimi kuule Karule. Järkätään vaikka kaksi supermatsia, jos se yksi riittää. King of the table. Mä annetaan kaikki sitä vastaan niin. Koko päivä. Niin kyllä se joku käsyttää. Kyllä se joskus. Kyllä se joskus väsyy. En päässyt Jimiä kokeilemaan oikealla käellä. Olisiko siinä ollut, tai niin kuin freesimmällä käellä, että olisiko siinä ollut jotakin saa. Mutta ei se ollut niin pahan näköinen se sinun häviö, mitä sitä kuvailit. Tämä pätkältä katsoin, niin oli siinä semmoista pientä stoppia. Oli sulla ihan mahdollisuuskin, että olisi saanut ranteen haltuun. Ei siinä ollut. Oli, kyllä se näytti. Siis kun mulla rusahti siinä ranne, niin mä muistan, kun Jimi siinä vähän jarrutti. Ai, se jarrutti. Varmaan oli siinä, että hetkinen heitti. Tämä kaveri on rikki. Sen näki siinä sillä lailla, että jotakin kävi. Muistaako, siinä oli jotakin semmoista pientä ehkä katseitten vaihtoa tai jotakin siinä. Kun siinä jotakin kävi sulla ranteella. Joo. Siinä oli semmoinen niin kuin rauhallinen hetki vähän aikaa. Joo, se ihan, mä muistin, että se olisi mennyt ihan näin pöytään, mutta meni silleen niin kuin... No mutta aika herrasmies sitä pysähtyvääksi. Joo, ei mun mielestä ei runtannut ihan täysiä kerrota. Siinä heti kun se käsi lähti oikein, täällä joku saa tänään jännä. Se on, kato, kun on heikkous. Se on, kun häviää, niin on heikko. Mulla hävettää vieläkin, niin ensimmäinen vääntö se, no ensimmäinen ja ainoa, minkä voitin. Ei, et muistanut kätellä. En muistanut kätellä. No et tiennyt tietenkään. No, siis sanottiin just ennen kuin menin pöytä, että muista sitten kätellä, niin vittu, mulla jalakki tärisi saattaa, kun sain väännettyä pöytää. Mä en tiedä, että mitä siinä niin tapahtui. Niin mä unohdin aivan täysin sen kättä. Jos äijä lanto käy, niin jos jaa, no ei sitten. Joo, että sori. Santeri ei ollut ainoa, mullakin oli se joku vastustaja. Niin
Mä aloin kättelee sitä. Niin no eihän sitä muista. Sitä on niissä hiilä päällä. Uusi vielä perre pysähdyt pettelemään, kun kättelee. Eipä se ensimmäinen, niin sallittakoon, että on ollut. Seuraamisenkin se olisi tulee selkeä. Pitää kätellä ennakko. Niin, ei tarvitse kätellä jälkeen. Kävellä läpi siellä. Niin. Molemmilla käsillä vielä. Niin. Voin sanoa, että ne oli kyllä viimeiset kisat niin vähän aikaa, mitkä tuun käymään. Että ei mulla nuo ranteet ole siinä kunnossa, että olisi mitenkään järkevää kisata. Ja jos mä ihan väärin muistan, niin saakin elokuun puolivälissä tai elokuun alun jälkeen pitää siirtyä proohon, niin ei mulla ole sinne mitään asiaa. Vaikka olisikin ranteet kunnossa, niin ei siltikään mitään asiaa. Ja onhan Olstan kanssa voidaan perustaa teki pieniä tämmöisiä matseja. No saisi no, vähän semmoista niinku pientä harjoitusta. Pienempiä haastematseja. Mä itse tykkään tuosta supermatsiformaatista muutenkin. Se ei niinku... Tultiin poimimaan marjoja. Ei tätä voi laittaa. Turnausformaatti on ihan perseestä. Mä en tykkää siitä. Mitä eroa sillä on sillä supermatsilla ja turnauksella? Se on paras 5, 6 tai 7. Ja siinä saat sitä yhtä vastustajaa vastaan, niin se joka voittaa, niin kuin, jos on vaikka paras 7, niin se joka voittaa ensimmäiset 4 erää. Ne riippuu vähän liitosta. Niin. Voittaa sen, niin kuin, vaikka paras 5, niin voitat 3, niin sit saat sen supermatsin voittajan. Siinä kato pystyy pelaamaan näin, että tuleekin vaikka ihan puskista, että ei vittu tuokin niin, meni yläkautta. Häviät sen yhden, niin sitä voit niinku siihen seuraavaan sitten niinku pelata. Ja samalla vastustaja voi sitä myös niin, pelata, niin. Että nyt se on että mä menen yläkautta ja se vaihtaa. Se on ehkä vähän semmoinen, että sinne näkee oikeasti kumpi on vahvempi. Kyllä, ja niinku parempi, taitavempi. Suomessa ei ole supermatsikulttuuri. Oopas. No missä oot nähnyt? Haastematseja on yleensä SM-kisojen yhteydessä. Onko? On ollut. Oi, mä oon nähnyt yhtä. Mä oon nähnyt montakin. Mulla on silmät kiinni. Näköjään. Niitä on ihan välillä. Niitä saattaa olla ihan käsitteeksi pienemmissäkin kisoissa. Niin, niin just. Onko se niinku haastematsi nimellä? Onko se sitten niinku, että ne sovitaan niinku keskenään, että se ei ole niinku kisoihin liittyvä, että se vaan siinä kisojen yhteydessä sitten? Mun mielestä on kisojen yhteen, voi puhua paskaa, mutta mun mielestä ei niinku, en ole ihan varma sovitaan ne keskenään vai miten, mutta yleensä se menee niin, että minä haastan nyt Santeri Armosen haastemaksiin ja en mä tiedä sitten. En ole ihan varma, täytyy perehtyä. Mutta Suomessa olisi kovaa, kun olisi joku oikea siis tuommoinen niinku liitto, tai siis tuommoinen, niinku, miten se, semmoinen niinku sarja, supermatsarja, siinä näkisi oikeasti, että kuka on Suomen kovin vääntämään niin supermatsi. Mun mielestä tuosta aiheesta on paljon puhuttu pakkotoistossa. Joo, semmoinen niin King of the Tablein tyylinen. Tai ainakin on mainittu. Mun mielestä pitäisi olla niin kuin, supermatseja paljon enemmän. Ja niitä on paljon mielenkiintoisempi katsoa. Tuo turnausformaatti on pikku kauheita sekoilua. Oho. 50 ihmistä häärää siinä. Eikö se on monesti, että se on flashpinni ja se on siinä? Niin, ei siinä ole. Mä oletan, että joo, tää kaveri varmaan menee huukkiin, se vettää kylää kautta, mä häviän näin, niin se on aika tylsää. Kun siinä ei tule se niin käyvääntö, se taistelu oikein esille monesti. No, on niitä matseja, mikä kestää tosi pitkään, mutta... Joskus onko saa vähän kopiin vastustaja. Kyllä ne on aika nopeita yleensä. No on. Ja just niinku tuossakin, niin siinä vähän riippuu. Sanotaan, että jos sulla tulee heti ne isoimmat kaverit sieltä vastaan, sä palaat loppuun heti ekansa parissa väännössä. Niin se on niinku siinä sitten. Näinhän se on, että Santerillähän kävi ehkä huono tuuri oikeana käynyt. Sillä tuli voittaja vastaan niinku ekana, sitten tuli kakkonen toisena. Ja pihalle turnauksessa. Niin. Vittu on hyvä hammas. Oikealla olisi voinutkin olla, jos olisi tullut ensin niitä heikompia, niin olisi saattanut ehkä pikkusen paremmille sijoille päässä. Tai olisi päässyt esimerkiksi vääntämään. Niin, olisi päässyt edes vääntämään. Sehän alkoi muakin vituttaa, kun mä vasuudella hävisin suuran 2. Ensimmäinen oli niinkö, ei ollut mitään sanomista, toisen hävisi tyhminä virheillä. Ja sitten mä siirryttiin oikealle käyn, niin mun eka matsi kanssa oli, että käsi meni pöytään, niin vilahti vaan. Ja mä aloin jo siinä, että voi jumalauta, että tänne asti ajettiin, että mun käet on niinkö vilahtaa.
No mutta ilta oli hauska, vaikka pitää meni. Ollaan juonut yhden. Menikö käydä yökerran? En. En. Ei me heitu tähän päin. Eli hyvä, että mä nauran, kun mä muokkasin. Tämä on hyvä kohta. Mäkin kattelin vähän sneak peekkejä, mä pihisin sille videolle. Alaa kun lähti oikein maahasta. Miltä se niinku näytti muuten? Ihan perseiltäkö mä kuvasin. Joo, siis, mutta oli se varmaan Allu taisi olla niinku paras kuva. Ei siis en mä kisoissa kuvannut. Niin, ai. En muistaakseni yhtään pätkää kuvannut. Niin. No siis loppua kohti parani. Ei tiedä kukaan sä kuvas viimeiset pätkät. Mä menin sitä autoa, kun meikin oli kauhean saatana niinku koira-allergiat ja kuivat silmät saatana, mikä koko ajan niin joo. Mitään vituuttaa saatana. Niin. Ja on se outo puhua kameralla yhtäkkiä, kun ei ikinä on puhunut kameralla. Eli se meni aika kauan, että on luontevaa. Se menee niin semmoiset, kun ei tiedä mitään sanoa, sitten meni aivan semmoiseksi. Oksasin, että pitäisi olla koko ajan kamera päällä. Meillä tuli välillä aivan vitu hyviä juttuja, me vattakippuraansa naurintiin, niin meillä on kamera päällä. Mm-hmm. Siksi pitäisi olla kuva ja reissu. Niin. Tuli aivan. Ja sekin, että jos sä menet sinne vääntämään, niin jos sä oot vaikka siellä niin itse vääntämässä, niin ei sitä oikein voi kuvata. On se vittu hankala. Joo, ja sitten niin se, että muutaman pahan väännön, jos saat ja iskeekin kauheat hermokulut, niin eihän tuo kamera pysy yllään näköisesti kuvata. Ja sitten pitäisi keskittyä itse siihen niin kisoamiseen eikä sen kuvaamiseen. Että eihän sitä voi silleen lähteä. No, no vieläkin kisoihin liittyen, tämä voi varmaan jotenkin siirtää siihen, kun mä päätin aikaisemmin, niin meillä on ihan kanssa perseinen kisat siinä mielessä, että me ei osattu oikein lämmitellä niihin matseihin, kun oli vähän epäselvä, että milloin niin mä vuoro vääntää. Ja sitten mitä mäkin ottiin, oli mulla varmaan 3 litraa niin juotavaa. Ja sitten niin syötävä ei ollut ollenkaan. Me käytiin kaupassa ennen tämän kisoja. Mä kysyin Santeri, tarvitaanko me ruokaa? Ei. Vittu, mulla on kauhean heikotukset päälle ja kauhean jano, vittu, kaikki loppui. Ja sehän kesti satanaan tunti tulokulla se kisa. Niinhän se oli, kato, kun ajateltiin silleen, että joo, me väännetään niin heti periaatteessa melkein mekin pois siitä. Niin. Niin, se menikin sitten silleen, että kaikki vasurit väännettiin loppuun ja sitten siirryttiin vasta oikeaan. Niin nehän meni ne viimeiset meidänkin väännöt sinne iltaan. Että, iltapäivälle. Niin, iltapäivälle. Että jos olisi mennyt silleen, että väännetään niin novisit eka pois, niin olisi ehkä ollut vähän niin paukkuja vielä siinä. Mutta kyllä se alkoi niin heikotus iskeä jo silloin iltapäivällä, kun piti oikealla lähteä viimeisiä vääntää. Ja no mä itsekin niin kuin vaikka mä olin kisaamassa, niin mä olisin halunnut, että se olisi mennyt silleen, että noviisit olisi kaikki väännet ensin pois. Mm. Ja mä olisin halunnut niin katsoa niitä porovääntöjä. Niin, niin. Niin meni vähän ohikko, siinä oli kauhean pitu tärinäpärinät menossa ja meni vähän niin ohi tavallaan. Ja me jouduttiin kesken kaiken niin lähteä helvettiin. Niin, niin, ei se ole kuvattua kaikki. No, Allu ja Pasi jäi sinne paikan päälle, mutta me jouduttiin lähteä kesken oikein käyvään vääntöjille. Vittu ottaa kusetta. Mä käyn kuseen. Vittu viikko. Vittu, tuossa kun ajettiin saatana tuonne siitä Vaasasta Lapuolle, niin tämä jätkä päästi kyllä semmoisen vitun pierun, että se niinku se on niinku taltiutunut minun verkkokalvoille. Se pystyi näkemään sen hajun. Se oli niin saatana. No mutta ei se ei ole niin paha. Miten sitten niinku tuossa Kärkkäisenä niin siinä tankkiassa? Mikä? Kärkkäiselle? Niin. Mikä homma? Piirsinkö mietin? Ei, se siinä tankkauspiste. Mikä juttu? Ei mitään, siinä oli hyvät hinnat. Hinnat oli kohdilla. Piti jää katsomaan. Aleksi muisteli vielä kotiin palun matkalla niitä hintoja. No on kyllä melkoisen perseen nää. Piti ihan katsoa, kun oli niin halapaa polttaa, että kuinka se menee sinne auton päin. Niin justiis. Ei tätä ei voi kyllä laittaa nyt. Eipä. Joo, siitä on niin terveisiä vaan. Santeri voi ottaa yhteyttä, se ei minusta kiinnostu kuitenkaan. En miekään kaikki voi ottaa. Noniin, sanoin joku hyvä lopetus. No voisitte tilata tuon meidän kanavan. Ja
tykätkäämään videoista ja kommentoikaa. Meillä on muuten nyt, kun tämä video tulee, niin yli 1500 tilaajaa. Mitä niin paljon? Mitä helvettiä? Nyt on 1498. En tiedä, onko tullut nyt lisää, mutta... Katsotaan, onko tuo 1500 mennyt rikki. Onko? Vittu, no hemme. Vittu meillä kohtaan massia. Jätä kuule limusiinille ja turkikset päällä. Hei, näytä meille muuten se Instagrami. Meillä on Karupoikien Instagramikin. No, meillä TikTokki. No näytä sekin. Mä näytän vaikka TikTokki. Meillä on täällä kuule... Minkähän takia tähän ei tuu sitä kanavaa heti? Täällä on Karu... En tiedä, mäkin miettinyt, se on joku bugi. Käykää katsomaan, se on meidän Karupoikien TikTokki. Toistaiseksi siellä on vähän semmoista ja tämmöistä matskua, mutta tarkoitus olisi alkaa kuvaamaan niinkö ihan normi niinkö treenipätki, että täällä voi vaikka Santeri käydä itekseen tekee treeniä, kuvailee vaikka tekee jotakin niin, ihan. Niin. Semmoinen oli niinkö mulla ajatus. Ja tänne tulee varmasti ihan niinkö muutakin. Sitten meillä on tota... Vaikka että Instagram on ehkä kovemmassa käytössä. Instagrami on tällä hetkellä, on, niin siihen ollaan panostettu enemmän, niin tämmöinenkin vielä löytyy. Täällä on paljon hyviä pätkiä. Lopulla on 100 kilsaa Vaasasta. Täällä on kuule. Äänekin kato toiminnan sama video. Eikö tuonne lopulla... Oi voi. Meillä on tuota... Someet on nyt laitettu. Joo, käykää seuraamassa Instagramissa. Karun pojat nimeillä ja TikTokissa. TikTokissa sama. Sama homma. Mutta kommentoikaa meidän YouTube-video. Joo. Kommentit onkin voi. Tykkäyksille on, ei ole niin väliä, mutta... Meillä tulee aina paha mieli, kun meille vittuilla. Niin. Me saadaan vähän boostia tänne veeneihin niistä vittuilla. Kiva aina, kun tulee kommentteja. Me ei kestetä sitä ollenkaan. Vittu, meillä on aina... Aleksikin itki eilen. Hän aivan niin soitti mulle keskellä yötä, että ei saa unta, kun on niin paha mieli, kun joku sanoo sitä huonoksi. Niin. Meillä aina kun tulee joku vihakommentti, niin meillä WhatsApp-ryhmä kihisee. Niin joo, se on muuten ihan totta. Se on aina se laitetta. Tämä ei ole edes valehtelu. Saatana. Ja Janne on aina silleen, että yli kannat ees vastata. Ja minä tyhmänä vastaan. Antti on täällä pitämässä kaikkia pöytään. Joo. Vähän oli lapillisää. Ehkä. Ei mitään. Muistakaa teki katsojat kyllä välillä treenata, ettekä ihan sohvaperunan alessa. Tilatkaa. Subscribe. Tilatkaa. Subscribe.